Tosiaan täällä Vehoniemellä. Tuo Milla tuppaa vähän haukuskella näin pimiän aikaan. Täällä on muuten tosi hyvää keli nyt. Lämpötila on tossa jotain vissiin 18 astetta ja 17. Ja kello on ton 12:30, kun toi isäntä vähän innostui jutteleen taas. Kai tästä voisi suunnitella kotia kohti vaikka Savontietä. Tää on vähän tarkka kamera, että saa se suunnattua oikein, kun toi linssin näkymä ei oo kovinkaan laaja. Muutama sääski vaan oli tossa. Muuten just ihan hyvää keli syödä ulkona. Lihapasteja tai mustikkapiirakkaa.